Tervetuloa mukaan! Tänään pureudutaan yhteen todella mielenkiintoiseen aiheeseen. Miten ADHD:n hoitoon käytettävät stimulantit, kuten Ritalin ja Adderall, ihan oikeasti toimivat aivoissamme? Luvassa on siis aika kiehtova sukellus aivokemian syövereihin. Mutta aloitetaan siitä ehkä suurimmasta kysymyksestä, jota monet pohtivat. Miten ihmeessä stimulantti, siis piriste, voi rauhoittaa ihmisen? Sehän kuulostaa täysin järjenvastaiselta vai mitä? No, otetaanpa siitä selvää. Jotta päästään kiinni tähän paradoksiin, meidän pitää ihan ensiksi katsoa, mistä lääkkeistä me ylipäätään puhumme. No, yleisimmät ADHD-stimulantit jaetaan kahteen pääryhmään. On metyylifenidaatti, jonka ehkä tunnetuin kauppanimi on Ritalin, ja sitten on amfetamiini, jonka moni tuntee paremmin nimellä Adderall. Ja molempia löytyy sekä nopeasti vaikuttavina että pitkävaikutteisina versioina. Okei, jotta me voidaan ymmärtää, miten nämä lääkkeet korjaavat jotain, on ensin hahmotettava, miten homman kuuluisi normaalisti toimia. Kurkistetaan siis ihan tavallisten aivojen sisään. Tämän koko tarinan ytimessä on oikeastaan kaksi avainpelaajaa, kaksi aivan elintärkeää välittäjäainetta. Ensimmäinen näistä on dopamiini. Dopamiini on se välittäjäaine, joka liittyy motivaatioon, nautintoon ja tarkkaavaisuuteen. Sitä voisi kutsua aivojen omaksi palkintokemikaaliksi. Se saa meidät keskittymään ja tuntemaan onnistumisen iloa. Ja toinen on noradrenaliini. Tämä kaveri taas liittyy muistiin, vireyteen ja oppimiseen. Se on se, mikä pitää meidät hereillä ja valmiina omaksumaan uutta tietoa. Miten hermosolut sitten juttelevat keskenään? No, se on itse asiassa aika nerokas kolmivaiheinen juttu. Ensin ne vapauttavat näitä välittäjäaineita synapsiin, joka on siis se hermosolujen välinen tila. Sitten ne nappaavat kiinni seuraavan hermosolun reseptoreista ja viesti on perillä. Ja jotta homma ei jää päälle, lopuksi tällaiset kuljettajaproteiinit tulevat ja siivoavat ne pois tieltä. Aika yksinkertaista ja todella tehokasta. Eikö? Mutta entä sitten, kun tämä systeemi ei toimi ihan niin kuin pitäisi? Nyt siirrytään katsomaan, mikä ADHD-aivoissa on oletettavasti toisin. Vaikka ADHD:n tarkkaa syytä ei vieläkään täysin tunneta, vahvin teoria liittyy juuri näihin välittäjäaineisiin. Oletuksena on, että aivoissa on yksinkertaisesti vähemmän dopamiinia ja noradrenaliinia käytettävissä. Ja mitä tästä kemiallisesta epätasapainosta sitten seuraa? No, juuri ne oireet, jotka me tunnistamme ADHD:ksi. Tarkkaamattomuus, ylivilkkaus ja impulsiivisuus. Eli kun ne keskittymisestä ja vireydestä kertovat viestit eivät kulje kunnolla, nämä oireet pääsevät valloilleen. Selvä. Nyt me tiedetään, miten homma toimii normaalisti ja mikä on ongelma. On siis aika pureutua ratkaisuun. Eli miten nämä lääkkeet iskevät tähän ongelman ytimeen ja auttavat palauttamaan tasapainon aivoihin? Ja tässä kohtaa homma muuttuu tosi mielenkiintoiseksi. Nämä kaksi päälääkettä tekevät saman asian, mutta ihan eri tavoilla. Ajatellaan Ritaliinia estäjänä. Se menee ja laittaa stopin niille kuljettajaproteiineille, jotka yrittävät imuroida dopamiinia ja noradrenaliinia takaisin. Adderall taas on vapauttaja. Se ikään kuin potkii vauhtia ja käskee hermosoluja vapauttamaan enemmän näitä välittäjäaineita varastoistaan. Kaksi eri reittiä, sama päämäärä. Vaikka toimintatavat ovat erilaiset, lopputulos on käytännössä ihan sama. Molemmat lääkkeet varmistavat sen, että synapsissa on enemmän välittäjäaineita pyörimässä pidemmän aikaa. No niin, mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa ihan käytännössä? Yhdistetäänpä tämä tiede siihen, miltä se tuntuu ja mitä se saa aikaan. Kun siellä synapsissa on enemmän välittäjäaineita, se tarkoittaa ihan suoraan sitä, että useammat reseptorit aktivoituvat. Eli useammat viestit tarkkaavaisuudesta, motivaatiosta ja vireydestä pääsevät perille. Ja kun tämä aivojen viestintäjärjestelmä tehostuu, lopputulos on selvä. ADHD-oireet vähenevät. Oireita on yksinkertaisesti helpompi hallita, kun viestit kulkevat paremmin. Okei, nyt me tiedetään, miten nämä lääkkeet toimivat neurologisella tasolla, siis ihan siellä kemian maailmassa. Mutta tämä jättää ilmaan sen kaikkein kiehtovimman kysymyksen. Tiedämme, miten ne toimivat, mutta miltä se oikeasti tuntuu? Miten tällainen muutos aivokemiassa oikein koetaan ihmisenä? Siinäpä vasta mietittävää.